Hei vaan hei. Tää on The Möykyn TV. Mä tuun kuvaa tällaisia. Tänne tulee kaiken näköistä saissee. Olin mä kävelyllä. Reenivideo. Kaiken näköistä. Jauhan kaikkea. Nyt mä oon tällä hetkellä menossa tuoltani Tepsulla, Teboililla, Mensiksellä käymään. Just tuli hetki sitten salilta. Oli kyllä sellainen reeni, että meinas taju lähtee. Kirjaimellisesti meinas taju lähtee. Onneksi oli suolaa messis. Kalorit ollut niin matalalla, että ei totani, ja tullut vedettyä hoitavaa astmalääkettä vähän pienemmillä satseilla kuin normaalisti, niin ei meinaa oikein happi riittää. Taju meinas lähtee ja laatta lentää. No, tässä sitä ollaan. Tästä tulee nyt, jos tota pientä breikkiä, mitä tossa himas kävi. Vähän tota vetäsee välipalaa ja tolleen noin, niin jos niitä ei laske mukaan, niin tästä tulee semmonen, mitä varmaan 8 kilsaa yhteensä. Mun mitä mä vedin salille, niin per siivu, niin se oli semmonen 3 kilsaa. 2 kertaa se setti, niin 6 kilsaa. Ja nyt tää matka tuohon Teboilille, niin tässä tulee varmaan joku 2 kilsaa yhteensä. 8 kilsan lenkki. Onhan tommonen ihan hyvä. Eka tommonen 2,5 tunnin reeni. Ja sit tähän päälle vielä tällainen kiva lenkki. Että semmoista. Mitäs mä nyt tähän jauhaisin? Mulla oli ihan sikana kaikkea juttua tossa noin. Mä mietin, että ennen kuin mä aloin kuvaamaan tätä. Mut sit aina kun tällaisia alkaa kuvaa, niin päälyä ihan totaali tyhjä. On tääkin, mitä kello on nyt, 2:30 yöllä. Meitsi täällä poukkoilee yksikseen. Ihmisiä ei enää mailla eikä halmeilla. Suuri osa jengistä varmaan baarissa just kittaamassa kurkusta alas juotavaa. Meitsi täällä turisee kameralle ja sellaista. Tätä on tällaista, tämä on kivaa. Mä tykkään tästä. Joo. Muistan milloin viimeksi sitä olisi ottanut keittoa. Siis silleen niin ihan, että olisi vetänyt pään täyteen. Sitten on kyllä aikaa. Tekee ihan hyvää kyllä, ettei ole ottanut pitkää aikaa. Niin kuin. Kyllä oikeasti välillä tuntuu siltä, että olisi oikeasti hyvä, kun vähän irrottelisi. Pinna on kyllä ihan totaali kireellä. Silloin tällä. Hyvin kirkasta. Tää valo tässä kamerassa. Tuntuu katsoa eteenpäin, niin näkö valopiste. Joo. Semmosta. Tostakin mieleen tosta ryyppyhommista, niin jos vuosi sit kuvattuu friendingikkaa semmonen jurrivlogi. Logisysteemi. Totani. On se kyllä aika muista sekoilu videolla. Kuvattiin, mitä me kuvattiin yhden vuorokauden aikana. Niin silleen niin, että kuvattiin klippejä ja sit meitsi fiksasi niistä niinku jaksot. Ja sit tuli yhteensä 5 jaksoa. On se kyllä ihan hauskaa. Jutella just Tonin kanssa, kenen kanssa tehtiin, niin pitäisi tehdä lisää, mutta Tonilla oli vähän omat näkemykset asiaa.
Et ehkä se oli sit siinä. En tiedä. Olisi kyllä kiva tehdä jotain tommosia niinku sarjahommia tai jotain crazyä niinku tyyli tai bensihyppy systeemi tai jotain muut tämmöstä. Niinku erilaista. Meitsi kaipaa sellaista. Niinku että olisi vähän jotain jännitystä. Ei aina vaan jotain pelkkää niinku reenisysteemiä ja syömistä ja nukkumista ja tämmöstä. Jotain muuta. Itelläkin on tossa kiikareissa yksi järkkärimesta. Jos siihen pääsis, niin olisi kyllä hemmetin hyvä. Vaikka tää kitkuttelu jo pikkuhiljaa ottaa kupoli. Pakko vaihtaa kättä. Joo. Et onhan toi. Onkohan se mutta no niin. Niin. Joo, ei pikkupenneillä ole kiva kitkutella. On se niinku Sitten just se, että duunissa kun kumminkin on, niin se on kumminkin sit semmoista, vaikka duuni onkin välillä mitä on, mutta sit oikeesti tulee tehtyä asioita, jaksaa tehdä enemmän ja näin. Et nyt kun on huomannut, kun on ollut tässä työttömänä, niin ei tunnu oikeasti saavan niinku välillä mitään aikaiseksi. Niinku, tuntuu, että se on niinku, se on sitä yhtä samaa. Silloin tällöin käy jonkun luona kylässä ja morjestaa jotain. Mutta sekin on välillä vähän semmoista, että millään jaksaisi. Siis nyt mieli vähän nukkuu tai kohta kumminkin pitää mennä salille tai ei nyt on toi leffa pahasti kesken tai muut tämmöstä. Et se on niinku työttömänä just huomaa sen, että sulla on niinku aikaa niin paljon käytännössä kuin ihmisellä voi olla. Mut sit sä et kumminkaan käytä sitä aikaa hyödyksi. Et mullakin on niin monta juttua, niin mitä mun tekee mieli tehdä saman päivän aikana. Mä haluan lukea tätä kirjaa, mä haluan katsoa tuo ohjelma. Mä haluan pelaa tuota peliä. Nyt mun on nälkä. Ja niin edelleen. Et Mut sit lopuksi sä et tuu tekemään niistä asioista, kun sitä jotain yhtä tiettyä. Ja sit se yksi tietty on se, että kun sä hämähdät siihen, niin sanotaan, että vaikka joku leffa tai joku sarja. Joku sarja, sulla on monta jaksoa, sit sä oot, no mä katsotaan yhden jakson tätä sarjaa. Sit sä otat vähän jotain purtavaa siinä. Tai tarvitsee välttämättä ottaa purtavaa, keität kahvia tai jotain. Sit menet sohvalle ja mä katson tätä sarjaa ja sen jälkeen mä teen tätä juttua. Mut sit sä jämähdätkin siihen sohvalle. Sä huomaat, että tässä on niin ihanaa ja rentouttavaa olla. Nyt tässä vois vetää pienet tirsat. Sitä se on. Joo. Kyllä. En mä tiedä, mitä tästä mitä tässä muuta turisis. Kun ei oikeesti oo mitään hirveästi semmoista kerrottavaa. Et mulla on se vaan, että just silloin kun duunissa oli, niin tuli niinku blogiikin kirjoitettu ehkä vähän enemmän. Niinku aktiivisemmin ja tälleen näin. Ja oli jotain uutta kerrottavaa. Oli joku uutinen tai joku tuli luettu uutisia ja tälleen näin. Mut
nyt sit taas on vähän silleen, että miksi mä nyt kirjoitan jotain jonnekin blogiin väkisin jotain juttu. Jos mulle ei tota niin, jep, vittu mä saan paskaa halvauksia. Niin tota niin, jos mulla ei oo mitään kerrottavaa. Mitä niinku jauhaa semmoista asiaa, semmoista niinku turhaa, ketä kiinnostaa. Ja mua ainakaan kiinnostaa, jos joku kertoo, että oli ostanut nyt viime viikonloppuna tällaisen ja tällaisen näköiset sukat. Ja edellisviikonloppuna se oli ostanut jotkut toisenlaiset sukat. Tuo oli esimerkki. Mut kumminkin niinku just jotain semmoista niinku ihan niinku tyhmää juttua. Niinku mun mielestä esimerkiksi tämmönen on siistiä. Joku kertoo, että se on viikonloppuna tehnyt jotain ihan hemmettin mageeta. Käynyt vaikka niinku friendien kanssa tai jossain muitten tuttujen kanssa bla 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 jossain mestassa. On käynyt kattoo jonkun magee vaikka jonkun shown stand-up keika. Sitten on sen jälkeen lähtenyt jonnekin niinku esimerkiksi kokeilee vaikka jotain benchihyppyä. No tähän vuoden aika lähti kokeilemaan benchihyppyä, mutta tää on niinku esimerkki kumminkin. Ja sit sen jälkeen ne on käynyt jossain pelaamassa bilistä ja sit siitä on lähdetty hohtokeilla. Just tämmöstä niinku montaa mukavaa asiaa, tai muuten kertoa semmoista, että joo, et kävi tekemään tätä ja tätä. Mut se, että joku saattaa kertoa yhtäkkiä jonkun, että mä astin nyt tällaisen ihanan design-mekon. Tsiikatkaa tätä. Mä oon niin upea. Tai mä astin tämän ja tämän paina. Jep, jep. No, kukin tyylillään. Mut mulla on ainakin toi periaate, että en mä jaksa mitään niinku väkisin keksii. Niinku yhdessä vaiheessa. Vittu, täällä ei näe mitään, saatana. Niin. Yhdessä vaiheessa tuli kirjoitettua niinku monia asioita ja juttuja monista niinku kehonrakenteista ja tälleen näin, mut kaikkihan nyt tietää monen kehonrakenne. Moni tietää, mitä kirjoittaa sitä Arnold Schwarzeneggeristä loppujen lopuksi. Kaikki tietää, kuka on arska, mitä se tekee. Ja jos arskan perässä haluaa pysyä, niin sitä voi seuraa Facebookissa. Ja tälleen näin. Se tekee vähän väliä tilapäivityksiä. Phil Heatti ja Kai Greeni, Brent Swarreni, mitä näitä muut on. Dorian Yatesi. Perkele. Niin. Ja niin edelleen. Tosta tuli nyt melkein mun kaikki lempparikehonrakentajat, mutta ihan sama. Mutta tota, joka tapauksessa ymmärrätte varmaan mun pointin. Et semmoista. Mutta minä alan lopettelemaan nyt tämän videon tähän. Olen Teboililla. Ja tuskin tulen kuvaamaan vielä paluumatkaa, kun menen kotiin. No way. Et mä nyt lopettelen tämän tähän. Tykätkää. Ja hemmetti, tykätkää. Peukuttakaa. Peukuttaakaa oikein kunnolla. Joo. Voisitte laittaa tämän kommenttiinkin. Kiitos. Ei mulla muuta. Palaillaan taas. Moro.